Niin, se on sulle hyvä peli kanssa. Tervetuloa seurailemaan, kun Jertsu pelaa ensimmäistä kertaa Facecamin kanssa Fallout 4 episodia numero 41. Jees, lähdetään tästä tsiikaamaan tuo yläkerta tuolta, että mitä sieltä löytyy. Tai no kattohan tuo itse on, mutta... Jeba. Joo, viime episodissa löydettiin tosissaan tää hieno paikka, tää tämmönen niinku missä on kuvattu jotain leffoja tai jotain vastaavaa. Katsotaan mitä täältä katolta löytyy. Tästä tuli näköjään joku jännä tykki tähän. Tää on selvästikin kuin melee-weaponi. Dogmitti lähettää taas sinne. Jees, no eipä täällä mitään kummempaa ollutkaan näköjään täällä katolla. Joo, eiköhän me lähetä sit samaa tien alaspäin. Alaspäin, hei! Mitä sinä löysit sieltä? No kiva, kun sinä nyt löydät jotain, kun me ollaan täällä jo. Voi hideekutti. Me ei päästä varmaan tuonne ylöskään takaisin mitenkään. Hei, tuolla muuten onkin jotakin näköjään. Näkyy tuolla. Onkohan se tuolla, mitä se löysi? Ei ollutkaan, se oli kiva joku tollanen. Nytköhän me päästäis alas täältä silleen, että me hirveästi tapeta itteemme, niin mennään vaikka täältä näin ikkäästi ja sitten tänne näin. Noin. Katsotaan mikä se meidän inventoritilanne oli. Meillä oli muistaakseni aika täynnä. Jees. Voitais lähteä tuota tyhjentelemään sitä Sanctuaryin päin vaikka. Joo, tehdään sille ihan aluksi tässä. Otetaan tuota mappi esille ja lähdetään sinne. Sanctuary, meillä näkee 7 tota ihmistäkin asuu jo siellä. Noin. Täällä taas. Heitetään nämä chunkit ensin tonne noin. Katsotaan sitten, mitä kaikkea me nyt ollaan kerälty mukaan. Nämä oli vissiin ihan samanlaisia kuin nuo muutkin. Kyllä vain. Tässä on yllättävän hyvät statsit näissä wall jump suiteissa. Tänne saadaan poliisit metalli. Lighterpilli. Otetaan tänne näin tuo Improved Unarmed Damage. Ei me sitä oteta. Otetaan mieluummin tuo Deep Pocketed. Saadaan taas enemmän tavaraa kannettua mukana. Täällä olikin jo maksimi. Tuo voi olla lighterpilli. Joo. Katsotaan saanko me tänne Deep Pocketed. Ei, leteriä puuttuu yksi chippaalle, niin saatas. Jees, tehdäänhän silleen, että katsotaanhan saas me täältä, saadaanhan me tehtyä pari chippaaletta. Yhteensä 10 saadaan liimaa tästä. Katsotaan mitä muuta me saadaan tehtyä. Puhistettu vettä. Nuudelikeittoa taas vaihteeksi ja noinikkaasti. Siinä on taas pienet eväät. No niin, sitten taas katsotaan, olisi meillä chunkia oli heittää menee sitten weapon tilanne. Nyt katsotaan, pystytäänkö me muokkaa tätä damage. Mikäs tää on? Adds energy damage. Okei. Joo, no tätä ei nyt hirveästi pystykään muokkaamaan enää entisestä. Katsotaan missile launcher. Triple barrel. Mites muut? Hei, meillä oli muuten se combat shootgun, mitä me piti alkaa tuunaamaan.
Oliko se meillä vai heitettiinkö me se Dogmeatille? Taittiin muuten heittää Dogmeatillessa. Katsotaan mihin se koiruliini hävisi siellä. Noin. Yritetään hoitaa nopeasti nämä hommat, niin tota... Sen jälkeen päästään sitten takaisin sinne Diamond Cityin. Katsotaan mitä kaikkea täällä nyt oli. Tällähän oli vaikka ja mitä. Noin, otetaan vaan kaikki. Kaikki mitä saadaan, noin. Sitten taas käppäillään tonne. Noin. Chunkit tänne ja... Mitä jääkö meillä vielä? Aini meillä oli niin paljon aseita, että... Me voidaan näitä purkaa, niin saadaan taas osia näistä. Tää ei tainu olla mikään meidän omaa. Ei. Sekin voi ja tota heittää menee. Okei, meillä on näköjään kaksi näitä, niin... Toinen voi jää purkaa pois. Submarine Gunikin voidaan purkaa pois. Sitten kevään muokkaamaan tota... Kumpis näistä oli se meidän ykköspistooli? Taisi olla tuo. Katotaanhan sit tota... Tuosta noinikkaasti. Mitä me saadaan tänne tehtyä? Nää vaatii tota rank 3 ja 4. Niin... Ui! Tästäkin saa ihan tehokkaa tästä pyssystä. Powerful olisi 7-5. Otetaan Powerfuli tosta käyttöön noinikkaasti. Sit katsotaan täältä Long Barreli. Eiku Short Ported and Shielded. Tota... Range nousee kyllä Long Barrelin myötä. Ja tarkkuus. Joo, otetaan Long Barreli käyttöön. Marksman Stokki. Katsotaan Quick Ejecti. Otetaan Quick Ejecti, niin saadaan nopeasti ladattua tuo. Musle. Kompensaattori. Parantaa tarkkuutta, mutta pienentää rangea. No tota, ei myös sitä nyt tarvita siihen. Okei. Katsotaan, saas me vielä tänne se triple. Ei, ruuveja puuttuu. Tota. Laserpistolia me ei kyllä enää varmaan tarvita. Puretaan se pois. Sitten oli sighted laserpistoli, puretaan sekin pois. Sitten oli vielä tämmönen laser rifle. Meillä on näköjään tätä asetta niinku tullu matkaa ihan reippaasti. Tuokin voi jää purkaa ihan huoletta pois. Tota, katsotaan sitten saadaanko me muokattua mei missile launcheria. Saat rifle barreli siihen, niin tulee damagea. Ei mikään guad barreli. Oho. Skope ei myös sitä tarvita, me pärjätään tuolla normaalilla. Stabilizeri. Range putoo, mutta tarkkuus paranee. Ei tuo rangekään nyt niin hirveästi putoo, niin otetaan käyttöönsä. Katsotaan vielä sitten tota... Oliko tässä jotakin muokattavaa? Ei oo. Mites tää meidän pistoolitilanne? Meillä oli nyt täällä käytössä Advanced ja se oli se tehokkain. Katsotaan Sharpshooter Scrippi, otetaan. Tuo oli ihan okei. Close-aitti oli okei. Kompensaattori. Parantas... Eikö tuo Muscle Break parantas pikkasen tarkkuutta, mutta... Puottaa sitten rangea, mutta eipä tuokaan nyt niin hirveä ole tuo pudotus. Mut joo, mennään näillä hei. Näillä mennään. Sitten heitetään taas turhat
weaponsit tuonne laatikkoon ja siellä on 18 melonia, niin olikin myöhitettiin ne jossain vaiheessa. Kyllä vain. Noin. Okei, eli heitetään tuo tonne. Sitten. Grognakin aksekin voidaan heittää sinne, koska me ei nyt sitä tarvita. Ja. Snoop nousetti. Tääkin me voidaan itse asiassa heittää, nyt kun meillä on tuo toinen. Tuoki. Meillä on silti aika paljon kyllä aseita. Katsotaan mikä me heitetään tuohon toiseen vaikka nää. No nyt nää taas menee väärinpäin. No heitetään tänne sitten nää apparel-osastot. Ai niin, näitä me piti koittaa, näitä kostumeja. Kokeillaanpa muuten huvikseen. Grognak's kostume. Joo, tällainen warriori. Kyllä. Katsotaan sitten mitäs muuta meillä oli? Silver Shroudi. Nice. Tää on kyllä aika siisti. Siisti tällainen. Meikäläinen tykkää, kun tässä on meshit on sen verran hyvin tehty, että liikkuu tuo niinku takki tän mukana tuo, tai tuo helma. On niinku realistisesti tehty. Jos vaikka muistelee Skyrimin aikoja, niin tällaisia saa vaan modeilla siihen. Katsotaan mitkä näissä oli speksit näissä. Näitä ei tainnut pystyä muokkaamaan mitenkään. Joo, ei niitä pysty. Jees, eli otetaan meidän perussetit käyttöön ja eli nuo tuolta. Sitten oli tuo ja tuo. Sunglasses, oliko meillä ne käytössä? Oli, saako me muuten kahta sormusta? Ei saa. Sitten oli tuo taisi olla. Sunglasses tää meillä oli. No voidaan mennäkin pitää. Hei, nää sopii paremmin. Joo, nyt meillä taitaa olla kaikki. Vasen jalka, oikea jalka, vasen käsi ja oikea käsi. Jees. Sitten tehdään sellainen homma, että voi hittolainen. Ei me nyt tonne pitänyt mennä. Mama Murphy kävi jo höpöyttää innoissaan siellä. No niin, nyt heitetään täältä nää turhat pois. Noin. Sitten kun ollaan vähän korkeammalla levelillä ja aha, tää on joku quest item. Okei, hei. Me ollaan näköjään saatu joku tehtävä tosta, mutta se ei ole näköjään auennut meille vielä. Noita ei edes voi heittää pois inventorista. No ei onneksi painakaan kuin pari per chippaalle. Niin. Sitten heitetään taas chunkit tänne. Mitäs meillä on vieläkin noin paljon painoa mukaan? Mitä meillä on täällä sellaista? No nää painaa ainakin ihan sikana. Täällä ei vissiin ollut tainnut olla mitään myyjää täällä. Tai kauppiasta siis. Tuut sinne tänne vaan metsiä. Noni. Hei, tehdään silleen, että heitetään kuitenkin heitetään tänne näin. Tänne melonien joukkoon, niin heitetään täältä noita. Mitä se nyt olikaan? Nää. Queen Steakit. Heitetään vaikka 8 niitä tänne ja vähän tänne niinku sapuskaa näille. Mood Shopsit. Niitä voidaan heittää vaikka 5. Nukakollaat voidaan heittää itse asiassa kaikki. Ja Purifightia. Purified Water. Niitä voidaan heittää vaikka 9 sipaletta. Oliko meillä muuta täällä? Tattoo, Wild Mufruittia. Joo. Katsotaanpa vielä uudestaan nää.
Joo. Okei, eihän siinä hei. Hei tota, tässä vaiheessa otetaan save. Save otetaan ja sit lähdetään tota takaisin sinne Diamond Cityin. Katsotaan saatis me mitä tehtävää muuta siitä. Ei taittu saada mitään siitä, siihen pukuun liittyen siis. Okei, otetaanhan tota... Mistäs me otetaan mappi? Tuolta noin. Diamond City, tuolla. Mennään suoraan tuohon markettialueelle, niin... Joo, sori jos meikä nyt hössöttää jotain turhaa tässä näin, kun... En oo tottunut kuvaamaan tota webcamikään, sitä on tosissaan ensimmäinen kerta ikinä. Niin tää vaatii vähän harjoittelua. Kyllä se tästä näin muutama episodin jälkeen varmasti lähtee sit homma jo ihan niinku normaalisti. Pystyy melkein niinku olemaan jo silleen, että tota ei ookaan tota kameraa tossa. Noin. Täällä sitä ollaan. Joo, hei tota, lähdetään käymään siellä Detective Officella ja... Joo, tänne se oli. Piti vähän aikaa miettiä, että mihin pääsen menikään. Se oli täällä kulman takana, tuolla noinikkaasti. Valentine's Detective Agency. Ellie? Are you here? Nick? Nick! It's really you. Well, it's hard to mistake this mug for anyone else. You keep laughing at death. Someday, death's gonna laugh back. Not as long as I got a few friends to back me up. You saved Nick, this agency, and my job. Thank you. Okay. Eipä mitään. Yeah? Go diving into scary pre-war ruins all the time then, do you? Here. I know an amount wasn't on the table when you went out to find him, but you deserve a reward. Plus a little something extra. You know... If you're looking for work and don't mind putting on the detective hat, Nick sure could use a new partner. Whoa. One case at a time. Our new friend needs our help first. All right, let's get down to business. Take a seat. Make yourself comfortable. No niin, käy vähän istuskelemaan tohon noin. Tosta äskeisestä hetkestä tuli mieleen ihan se leffa, missä se robotti rakastuu siihen tyttöön ja... Nyt jäi meikäläisen juttu kesken, mutta ei se mitään, jatketaan siitä vaikka myöhemmin. Katsotaan, aloitetaanpa vaikka ensimmäiseksi tuosta. My husband was murdered. He was just trying to keep them from taking Sean and they just... Nyt meni herkäksi. Just... It's okay. You don't need to say anything more. So, we're talking about a group of cold-hearted killers. Waited until something went wrong to resort to violence. What else can you tell me? Kuvaillaan vaikka niitä kidnappersseja. There was a man and a woman. They didn't say much, but I remember they called me the backup. So we're talking a small team, professionals, the kind that know to keep their lips tight when they're on the job. Not sure what the backup. Anything else you remember? Kuvaillaan sitä poikaa vaikka. My baby, Sean. He's less than a year old. Why would anyone take him? Good question. Why your family in particular? Why an infant? Someone would be taking on all of his care. Baby needs a lot of it. That confirms it. This isn't a random kidnapping. Whoever took your kid had an agenda. A lot of groups in the Commonwealth that take people. Raiders, super mutants, the gunners. And of course there's the Institute. Tää pistääkin miettimään, että miksi juuri meidän kohdalla sitä tää lapsi vieti. Super mutants. What are they? Big, green, muscles on muscles. In other words, hard to miss. I think we can safely rule them out. Who are the gunners? High-end mercenaries. No job too brutal. They're in the running as likely suspects.
They wouldn't be the ones pulling the strings. Okei, no Raiderit me tietääkin jo. I honestly doubt it. They can barely organize themselves, let alone pull off something this complicated. So, you think this institute is responsible? Well, they're the boogeymen of the Commonwealth. Something goes wrong, everyone blames them. Easy to see why. Those early model synths of theirs strip whole towns for parts, killing everything in their way. Then you got the newer models, good as human, infiltrate cities and pull strings from the shadows. Worst of all, no one knows why they do it, what their plan is, where they are. Not even me. I'm a synth myself. Okay. Tää oli kyllä aika hyvin sanottu tuo äsken. You're a prototype? As far as I know. Never seen any other synth like myself. There's the older ones that are dumb as rocks and all metal. And there's the newer ones that are almost human. I'm somewhere in between. Okay. Either way, I need to find Sean. Right. Speculation is getting us off track. Let's focus on what you saw. What did these kidnappers look like? Okei, no myöhään sitä varmaan oikeasti muistetaan, mutta onneksi tämä muistaa. Tässä on vaihtoehdot. Mitäs me voitaisiin ääntä? I'll never forget that voice. Low and rough. Like sandpaper. Across your face. Not much to go on. But a tough and commanding voice can get someone pretty far in the violence business. What else? One of them came right up to me. Bald head, scar across his left eye. Wait. It couldn't be. You didn't hear the name Kellogg at all, did you? Kellogg. Who is he? Do you think he has Sean? Way too big of a coincidence. Ellie, what notes do we have about the Kellogg case? The description matches. Bald head, scar, reputation for dangerous mercenary work, but no one knows who his employer is. And he bought a house here in town, right? And he had a kid with him, didn't he? Yeah, that's right. The house in the abandoned wet stands. The boy with him was around 10 years old. Okei, no se on varmasti meidän lapsista. It's Sean. It has to be. Somehow. Don't jump the gun on me. You said you were looking for an infant, remember? That's over 9 years difference by my count. Look, maybe he has a son of his own. Maybe it's someone else's kid. Either way, they both vanished a while back. Let's you and I take a walk over to Kellogg's last known address. See if we can snoop out where he went. Security doesn't really go to that part of town, but you two should still be careful. I always am. No niin, finally. Saatiin tarinat jaettua tässä, niin lähdetään liikenteeseen. Eli lähdetään tutkimaan nyt tuota sitä taloa, mikä kuulemma on tässä cityssä. No niin, let's do this. Meetkö ensin vai? Noin, niin. Kyllä. No, hei, come on. Mitä ihmettä? Hei. Otetaanpa uusiksi. Noin ikkaasti. No niin. Hokkus pokkus. Noin. Mennään myöskin kävelemällä, niin ei tarvitse juoksennella tolleen. More than just a mercenary, he's a professional. Quick, clean, thorough. Has no enemies. They're all dead. Except you. 9-1 odds says he's our man. More than just you identifying his distinguishing features. The M.O. was all him as well. Leading a small team to kidnap a baby and leaving one of the parents alive for later? Not many mercs in the Commonwealth can pull that off. Niin, onkohan se tuo talo tuolla? Juostahan me etukäteen jo sinne, niin tsiikaamaan tilanne. Really. Joo, no meille ainakaan mitään mahista. Keep an eye out, will you? See if I can get this over.
No niin. Go for it. No niin, anna mennä vaan. Joo, joo. Mitä? Mitä? Okei, toi jätkä ajaa pihalla. Pitäisikö sinun kuitenkin, hei? Stubborn lock, ain't it? See that platform in the distance, near the city entrance? That's the elevator to the mayor's office. Why don't you go ask around there? I'll stay here and see if I can jimmy this lock. Okei. Elikkä ei saanut edes Nick Valentine superetsivää ovea auki, niin pitää lähteä nyt sit käymään tuolla Mayorin toimistossa hakemassa avain siihen, vai mitä se sanoo, kyselemässä jotain. Meni puoliksi ohi kyllä nyt itseltään tuo. Olin niin varma, mihin me ollaan menossa? Olin niin varma siitä, että se olisi saanut sen auki sen oveen, mutta se ei saanutkaan. No niin. Painellaan jotain napiikkaa tosta noin. Ui. Ehkä ihan hyvä, että se tullut kyyti tänne näin. Eikä nyt semmoista vahinkoa, että se putoo alas täältä. No niin, Viperikin näköjään vaihteeksi täällä taas. Tää on kyllä kova tapaus tää Piperi. Okei, seeing the mayor. Need to see the mayor about something. Really? You came to the mayor's office to see the mayor? Who'd have thought? Fine. Keep your secrets. Sooner or later I'll find out. I always do. If you are talking about the reception area, Miss Piper, the mayor needs to make time for more responsible citizens. I was just leaving anyway. Hey, Piper. Good luck with McDonough. Just, watch yourself around, okay? Yes. The mayor's receiving visitors, is... No niin. Mayor McDonough. I remember you, our new arrival. I wish I was in your shoes, getting to see our glorious city for the first time. How can I help you? Kellogg's house. Kellogg used to live in the city. I need to search his house. I see. Well, whatever reasons you have, I take my citizens' privacy very seriously. Even after they've left, I can't allow you to invade someone else's home. That's all there is to it. Toimiiko tää? Please, Mayor McDonough. This man Kellogg kidnapped my baby. I need to find him. I see. No vai helvetti. However horrible the crimes this Mr. Kellogg may have committed, your word alone isn't hard evidence. So that's it? You're not going to help? Security is part of what keeps Diamond City above the petty squabbles and misfortunes of the Commonwealth. I can't betray that for anything. Okay. No, katsotaan. You have rules. Maybe for the right amount, you can bend them a bit? What? How dare you? I'm a mayor, for God's sake, not some thug for hire. Fine. Okay. Thanks for nothing. Say Boyman. Disappointing, but I have to think of all the people of Diamond City, not just the needs of one person. Okei, mitäkään me nyt keksitään? Hei, ei nyt kannattaisi käydä varastamaankaan sitä avainta. Hei, joo, jututetaanhan tätä sihteeriä täällä, jos tää hankkisi meille se avaime. Geneva, did you need something else? I need to talk to someone about Kellogg's old house in the West Ends. Mr. Kellogg's residence? He left town a while ago. We foreclosed on the property and locked it up. If there was something belonging to the man that you have a claim on, you could ask the mayor to hear you out. No guarantees.
Kysytään, jos tää voisi auttaa meitä. And if I could, why should I? Okei, koitetaanhan toimiks tähän tää, hei. Please. All I want to do is find my baby. The man who owned that house. Kidnapped him. I've heard the sob stories before. No mitä? Save them. Come on. Just trust me. It's important. You have my word. You really thought that would work, didn't you? No, itse asiassa luultiin. Okei. Okay. Koitetaan, tää voisi lahjoa. I just happen to have a pile of caps here. A gift? For me? Oh, how generous. Okei, okay, hei. Oh, there I go again, leaving a key out on my desk and forgetting to put it. Vittu, tää on aika sihteeri kyllä. Noinikkaasti. Hittolainen. 250 piti maksaa tästä. Toivotaan, että sillä on jotain sen arvosta edes sit sisällä. Tää on kyllä aika siistin näköinen paikka, tää Diamond City. Diamond City. Jees. Hei, nyt tehdään, hyvät katsojat, semmonen juttu, että lyö tää episodi tässä vaiheessa pakettiin ja jatketaan ensi episodi. Mitä tää juoksentelee tää? Joo, eli lyö tää episodi pakettiin ja jatketaan ensi episodissa meininkiä eteenpäin. Kiitoksia, kun katoitte. Ja mitä nyt? Nina Rodriguez. Joo. Okei, eli vielä kertaalleen. Ymmärrätte varmaan, mikä homman nimi. Eli lopetellaan tältä episodilta ja jatketaan ensi episodissa meininkiä eteenpäin. Kiitoksia, kun katsoitte, ja muistakaa painaa sitä tykkää-nappia, jos tykkäät videosta. Ja jättäkää kommentti, että miten meni tälleen niin kuin first-timeri facecamin kanssa. Jees. Mutta hei, palataan ensi episodissa. Se on morjens.